Hei Kari! No. Tiedätkö minkä projekti me ollaan tekemässä? Aivan mahtavaa projektia. Me ollaan Atenumiin suunnittelemassa tulee valastuksen ohjausjärjestelmää. Me ollaan ajatellut sitä, että olisiko se DALI-pohjainen paikka DALI-kokonaispohjainen. Saataisiin jokaisen ikiseen näyttelytilaan niin ohjattua valasimia yksitellen. Joo. Tämä on tosi mahtava systeemi. Kumpaakin väyläjärjestelmää saadaan 64 eri valasinta pantua yhteen linjaan. Oikeesti? Joo. Sehän saa ihan mielettömästi valasimia ohjattua. Ja jokaisella on oma osoite. Ja niin poispäin. Vaan loisti juttu. Hieno homma. Eikö? No niin. Hei Kari, tuu tänne, tuu kattoo. Hei Kari, tuu tänne, tuu kattoo. Moi. Moi, muistaaksä sä viime viikolla mä kerron sitä Ateneum projektista? Joo, kyllä mä muistan. Kato, mä pääsen tämmösen hienon systeemin. Tää on DALI-systeemi. Kokeilen tässä kato kuinka isommassa mittakaavassa, tai niin pienemmässä mittakaavassa eka. Toimiks tää? Sitten tää voi siirtää sinne isompaan mittakaavaan. No niin. Tää on hienoja vehkeitä, kato. Täällä on reitittimiä, kytkinyksiköitä ja releyksikkö on tossa. Joo. Ei tää ollutkaan mikään kytkiyksikkö. Tää on säädiyksikkö. Tällä voidaan säätää kato niitä valoja. No niin, se on hienoa. Joo. Ja täällä saa ne poissa päälle. Vautsi. Sitten tää Reddit on semmonen, täällä saa niputettua mulla tämmöstä pakettia yhteen. No niin. Kaikista redeistä on päästy eroon kokonaan. On joo, ne on ihan vanha-aikaisia juttuja. No niin. Tällä me mennään eteenpäin.